Joo, eli otetaan tällainen intropätkä. Niin tosiaan tuo auto tuli taas vaihdettua ja tuollaiseen Opel Insigniaan nyt tällä kertaa sitten 2-litrainen Riisseli 4-veto. Tuplaturbo-versio, tai mikä tuplaturbo on, mutta biturbo mikäliäkään. Niin. Siitä piti käydä tuossa nyt vähän sitten laittamassa lamppua paikalleensa uutta ja tuollaista pientä, niin katsotaanhan nyt minkämoinen laitos se oli ja saatiinko mitään aikaiseksi ja sitten tuosta päivältä vähän muutakin kikkailua siinä tuossa. Tässä aamulla kävin vähän mätkimässä säkkiä ja pientä reeninkiä siinä ja tuossa vähän siitä pätkää ja sitten tosiaan piti siihen pikkuisen noita vanteitakin jo mallaalla, että ainakin ne nyt pitäisi johonkin vaiheessa koittaa keksiä joku vähän järkevämmät kuin nuo vakiot. Ne on talvirenkaa siinä aivan hyvät nuo vakiot, mutta kyllä siellä jonkinnäköistä olisi kova hommata. Niin. Sillä lailla tämän näköistä vähän mallaallu. Ja tuossa sitten tosiaan laitettiin lamput paikallensa ja sitten käytiin vähän kikkailemassa tuossa tuolla suljetulla alueella tietysti kuvatulla pätkällä. Vittu, mulla olisi kuva tullut päällä. Voi jumala. Ei saatana, vittu jäi tuo vitu hieno kuva. On siinä kuva. Ei se mistä sulla on takaisin. Se on. Tarpeeksi treenaa. Kyllä. Joo, tosiaan uuteen performance. Normitesti. Olevin autossa. Joo. Jotenkin vähän niinku puuttunut. Joo. Puuttuu vähän, mutta varmaan mennään. Aivan niinku joo. Se on vähän. Tarvii vähän säätää vielä Kästori ottaa. Kyllä. Joo. Joo, kiristettiin tuo käsijärjivaiheeni samalla. Joo, nyt ainoa. Tullaan tosta niin ottaa. Tää on ihan oikein perustesti. Pitää mainita, että tämä on pikkusen puoltana ja ei ihana, ei oo palastiin kohdalla niille. Ei tosiaan oo tänään nyt ehtinyt pojat tehdä mitään vielä. No, että ihan hyvin tää alusta nyt muuten toimii tässä, että ihan ei sillain oo niin kauheasti sanomista. Aika hyvin ottaa tästä. Kirraa siellä niinku sisäkurvissa tuolla. Eikö tää näin? Kyllä tämä alusta sen verran hyvin on balansissa. Kun ei vaan käänny toi Kalevin talvirengas tonne vanteen alle, niin ei muuten ei oo niinku mitään hätää. Ja no tällainen sitten tuli kun laittaa uudet valot. Oli huomattavasti paree taas kerran. On suosittelen kyllä. Nyt nää on niinku tällaiset nää valot. Ja on mahtava tämä takatalvi, mikä tässä nyt taas tuli kesäkummitalla ja oi. Niin näillä tuikuilla ei näe yhtään mitään, niin katsotaan minkämoinen tulo, kun laittaa taas ledi xenonit. Tai siis xenoni kantaan sopivat ledit. Juu, se tosiaan, jos edellisissä pätkis, niin ei kyllä näe yhtään sitten mitään, niin rupeaa näkehen
Kyllä näköö huomattavasti paremmin. Ristus. Kyllä kannattaa. Kiinalle ei toimi. Mennä sitten vaikka. Tuo näkyy. Aateri taivaalle asti näkyy. Näyttää nuo lammut. On vimpan päällä. Näkyy 5 miljoonaa kertaa paremmin kuin niillä edellisillä. Näkyykään mun naamaa sitä videosta? Ei se varmaan haittaa sen. Näkyy. Oli hyvä. En tietysti tiedä, että kuinka lujaa nuo soihaa ja vastaantulijoiden naamariin suoraan nuo lamput, mutta se nyt selviää sitten varmaan, kun on vähän pimiempiä keliä, mutta ihan hyvältä näyttää ainakin omasta silmästä, että varmaan pimiällä näköö. Mutta joo, tällainen lyhkäinen videonpätkä tähän ja seuraava video onkin sitten, kun yritetään uudella onnella pyöränsiirto-operaatiota, eli Temmi pitäisi saada Tampereelle ja se on tuossa alle kuukauden päästä siirto-operaatio, niin toivotaan, että pysyy tällä kertaa ranteet ehjänä nyt sitten, niin ei tule lisää arpi. Mutta katsotaan sen parissa sitten. Jees, moro.